Numerolla 8 vitoskaistalle tulee asettumaan Beauty Airin rattaillaan Ari Moilanen ja sitten 9 numerolla 7 kaistalle puolestaan toissa viikon Vermon valloittaja Mr. Hotshot rattaillaan Esa Holopainen. Runsaat 100 metriä starttiin. Lippu heilahtaa ja erä numero 3 on liikkeellä. Mr. Hotshot hankkii heti yliotteen kiihdytyksessä. Beauty Airin on toisena. Mr. Hotshot, Beauty Airin ja tämä erä menee Esa Holoppaisen ajamalle. Numero 9, Mr. Hotshot. Kolmen erän voittajaksi vahvistetaan numero 9 Mr. Hotshot, Esa Holopainen 01,8 on voittolukemat Mr. Hotshotille. Ja näin se menee Knockout Racessa, että ensimmäisen erän voittaja pääsee matkaan ulkoradalta ja toisen erän voittaja radalta 5 ja kolmannen erän voittaja radalta 3. Eli Mr. Hotshot starttaa finaalin sisältä, West Coast Victoria keskeltä ja Seabiscuit sitten sieltä uloimpaa. Ja täältä tulee kolmas karsinta voittaja varsin vakuuttavaan tyyliin. Oman voittonsa liidellyt Mr. Hotshot. Ja Esa Holopainen, no niin, jäikö paukkuja vielä finaaliin, miten paljon? Anteeksi. Jäikö paukkuja finaaliin, kuinka paljon? No joo, en mä koitin vaan tuossa hillitä vähän sitä, että kun ei kyllä mä uskon, että jäi paukkuja vielä, että ei tarvinnut ihan parasta vielä antaa. Melkein tuntuu siltä, että siellä voi olla Suomen tämän hetken kolme nopeinta avaajaa nyt loppukilpailussa. Seabiscuit, West Coast Victoria, Mr. Hotshot. Miten käy? No joo, saa nähdä, mutta ei me vielä löytynyt ainakaan lähdetä matkaa, että kyllä meilläkin ihan suht hyvin lähtee liikkeelle. Onko sulla jotain apuja vielä, lappuja tai muuta? No tällä on laput jo silmillä tuossa, että ei tehdä mitään sen muutoksia enää. Tsemppiä. Kiitos. Ja tässä kolmannen erän voittaja, Mr. Hotshot, Esa Holopainen. Viisi minuuttia aikaa Knockout-reissin finaalin starttiin. Knockout-reissin finaali siis järjestyksessä Mr. Hotshot Esa Holopainen, West Coast Victoria, Jukka Torvinen, Seabiscuit, Emma Värejä. Vajaat viisi minuuttia, niin mennään finaalin merkeissä. Joo, luulisi, Lauri, kun matka on 220 metriä, että siinä ei pääse oikein hirveästi takti.